quiser, cara, tô usando coca. Vamos aí, ó. Começou. Siis tää on niinku erilainen. Niin onkin. Mitä vittu, onks tää tullu päivittynyt tää paska? Onks tää tullu uusia paskoja? Siitä onko ne kaikki mappit erilaisia? Joo, niin. Mut siis mitä vittu? Siis tää. En kattonut. Mikä mappi tää on oikeesti? Tää on aika pieni. On tää perus. No ei todellakaan perus. Come on. Tää on ihan paska. Tää on tää mikä on ennenkin. Siinä on tuo raptori tuolla ja tuo sirkkeli mihin voi joutua tuolla. Niin, mut en mä oo tätä ikinä pelannut todellakaan. Siis samanlaista, joo. Siis sama tausta, mut siellä oli se oli paljon vaikeampi. Siis tää, siellä piti hyppiä tän paskan sisälläkin. Ei tää on se sama taso. Ei niin. Mut tätä ei oo vittu. Nyt se on New Experience. Niin. Mitä on se sama taso? On Eerolla muistettava. Mä en muista. En mä oo tätä kyllä. Oho. Vittu, ei ehtii hypätä tässä. Murskaudutko on se pois? Murskaudutko. No kyllä sä pääst seinää pikki tuolta. No ei vittu pääs. Ei vittu. Niin mä tolkkis taas ykkösenä sen. No tää nyt tässä jo. Voi vittu taas tänne alas. Saha. Voi. Hieno. No ei se mitään. Nyt sä voit saa pisteitä. Sä selvit sen. No. Ei, meni suoraan tuo. Masokismi kun leviää, niin tästä tulee tanssijalle se. Voi vittu, miten mä tonne? Mä kuolin omaansa. Mä tiesin liian hyvin, että sinne menee. Ei voi näin paljon liukua tässä vähän. Se on lihamuurina se. Muninen tänne. Se, niin se liukuu vähän taaksepäin. Kotseli lentäs tonne leikkuriin, mut nolla tili vielä. Voi vittu! Mä ihan vahingossa laitoin sen siihen oikeesti. Mä ajattelin niin kääntää sitä, niin vittu laitoinkin sen siihen. Käännä toisinpäin, noin. Hyvä paikka. Se on ikkä. Eikä. Varmaan kukaan ei selviä. Nyt on jo vähän niin. Se yppää toihin, niin se on siinä. Toi on kyllä aika vaikea päässä tuonne, voi sanoa. Yläkappa, niin joo. No joo, kyllä tonne aika helppo.
Se on ainut keino. Jes, trappi. Tuo kana on niinku meikäläinen, ei saa välillä yhtään piste, ei mitään. No, silloinkin jos ei olisi kuollut muuten, niin oma ansa on sitten ollut aina tiedä. Niin mä poistin siitä. No niin joo. Estääkö mä toi nyt sitä, että se ei lennäkään mikään? Ei se estä. Se on kunnon Dark Souls. Ei pysty. Aika hieno. Ei saa. Sä osuit siihen piikkiin. No, mä osuin saman tähän liikkuun. Mä osuin just ekan ennen sitä lippuvissa. No. Pääsi maaliin, se tippu sinne. Nice. Kuoleena. Pääsi maaliin. Yes. No, se oli. Tämä on farmi ja sitten täällä on se, mitä se tarkoitti, niin se on toi. Ai niin, se on toi tuoli, mutta miten ottaa farmiin? Mä en ole ennen pelannut pitkä. Aha. Me on varmaan pitkä aika otettu sitä. Niin, vittu sitä ei ole, onko se tää unlockannut jotain tai jotain. Ei vittu ole ollut aikaisemmin. Ennen vaktaakin sairaan vaikea. No toi ei. Joo, pystyy sen päälle. Mietit, että miksi on heinä. En mä pääse. No joo, tää toi on voi vittu. Mä voi vittu. En mä tiedä, pystyy. Toi mälli oli liikaa niinku siinä. Se on liikko alhaalla pois. Kyllä sit voi, ei kun, ei tästä, ei oo kyllä, ei tää voikaan tuoda. No. Ne oli liian matalaa noin palkit tällä edespäin. Jumalauta. Nyt on vähän niinku helppoja. Vittu, ei pidä... Oi jumala. Onneksi tukai. Se on päässä. Kyllä sinne joku voi päästä. Vittu, mä olisin päässyt, mutta vittu kun pini mun hip lentää. Se on taas hevosen pakko liikkeet saatana. Hevosen pakko liikkeet, ne on pahikset. Kun se joutuu paniikkiin, niin se tekee pakko liikkeet. Tarvitsi nyt hoitoa. No ei pääse. Ei pääse. On liian vaikee. Mä uin mällin. No. Se on niinku... Ei vittu. Kaikki mikä hyppii niin tarvallas? Mikä toi on? No, mä hyppää siitä ali. Sä et tänne vitun nuolia koko ajan, kun mä jostain syystä laitoin sen sieltä jouskarilla. Ne pitää ollakin siellä. Vähän vahastin toi. Nyt pääsee ihan sata varmaan. Vittu, mä en päässyt siihen. Meillä on sen pakko.
voi jumalauta! Voi vitun vittu oikeesti. Nuaha! Onneksi muut kaipaa. Se on liian vaikee toi yksestä. Vittuu! Mä pääsis ilman noit jousi. Mä hilvettiin tol paskataan oikeesti. Miten ei nyt vittu päästä sitä oikeesti? Voi jumala. Niin. Mälli. Oi vittu. Mällissä. No, se oli mälli. Niin. No nyt tää on ihan... Oi vittu, pysty tippumaan tosta. Kanallakin vähän pakkoliikkeessä, kun ei ole. No. On jo hävinnyt, pitää silti mennä nopeasti. Sitten tippuu pois kokonaan. Laita nyt nopee. Ei, laita alas sitten. Ai niin on, tää on pammanen kasvi. Ui saata. Ei hevosella oli taas pakko liikaa, mutta onneksi ei hoitunut sen kohtalla. Mälli. Vittu, saatana vittu. Mä pääsin se kukaan ohi, mut sit se jäi tuohon mälliin. Nyt on jo aika vaikee. Voiks sä oikeesti... Okei, ei tää voi päästä. Tää on mälli. No ei se haittaa, kun meinkäl on... Mitä? Sä oot kuollut siit yhdestä piikkilangasta. Yritä. No vittu, ilta mun... Ilta mun tossa mahis, jos te osuu tohon. Se tarvii pääsee mälliin just, se on aika vaikee. Mälli on pehmeä, mikä piikki. Kunnon masokismi on tuohon alkuun. Siitä kyllä vittu ei siitä pääse kuitenkaan. Toi pitäisi vaan mennä tolleen, että se... Mulla on ihan taivinko. Fuck! Vittu! Se piikkilanka on liian vaikee. Kaikki noin muuta on ihan helppo. Niin se kyllä on, mutta tuolta ei oikeesti mun mielestä niin voi päästä mitenkään. Toi on mahdoton. Mitä ei ainakaan pääse taas. Oho. Oho. Noin. Pupujussi vetää sen. Oh fuck, mä voin päästä. Litas! Mä en kattomaan sitä mahdollisuutta, niin pää muistakaan. Olisi saanut trappipisteet siitä, jos olisi saanut päässyt maaliin. Noinkin voi tappaa sut noin normaali jutut niin. Niinku. Joo, todellakin voi. Näyttäis tää kohta jopa mahdollisella? Ehkä. Teleportteja toista löytyy. Tuuu, hevasin. Ei vittu. Kolmesti putkeen hypäinen heti alkuun. Hemmosella oli pakko liikkeen, mutta kyllä silti päästä.
Vittu, sä jäänyt sen mälliin, vittu. Miten sä voi luisua siitä, oi, saatas? Oi, vittu, ettei hypätä mälli yli tonne hukkaan. Se mälli ja sitten... Itsari. No laiturin voitti tai ei muu päästä. No, näin paljon on. Tuossa pitää ajoittaa. Siis niin, voi vitsja! Nyt mä niinku kuoli samaa juttu taas. Ai sama. Mä ajattelen samalla niin siis kun ei ole. Mielekin saa tosta reunasta kiinni pääsee. Ei kun ei tosta pääsee. No niin. Voi vittu. Mä tipun kohta tyhjää kuole, täällä. Kuole. Älä nyt saa pisteltä jostain ansasta kuitenkin. Voi vittu. No niin. Oho. Oho, Sheepikin sai pisteet. Räpistöstä. Sanoiko se silti, että sä oot ultimate horsebacksellista kuin Sheep? Ei, silloin se olisi joku muu. Sheep. Mikä Sheep? Tuollahan olisi jotain gearia päällä. Paskaa päälle. Liusuuko se alaspäin, niin mitä sit jos mä pistän sen laitan? Eikä en pysty pistämään missä. Yy vittu, ei joku hevosen pakkoleikki, et saa, että vittu hevonen. Meikä on ainoa, joka ei vittu pääse. Tää on harvinaisuus. Vitun hevonen. Tomma on varmaan käynyt. Oi jee, hyvä meili. Hyvä tipus, niin sä pistää sen. Tää pitäis olla ihan helppo ja helppo. Sit se ite ei pääse vaan. No hyvin lähti käyntiin. Tää on mälliä. Niin kauan paine. Miten se on helppo? Tota on helppo. Oikein uudis. Propelikivuori lävähtää. Mä testasin sen. Vittu, mitä mä tohdin? Miks mä teen? Vittu, kun vetää tossa seinät, niin ei pidä pitää juoksua. Miten toi jätin hevosta vaan ja sitten juoksin tänne alas? Tosta on ruumisrappus. No. Se pääsi siis korkeammalle asteelle. Ei kukaan päässyt, vaikka näytti helpolta. Yritetään silleen kolmen kaupassa, että laiturin pääsee. Tehdään tähän vaikeaksi, laituri häviää. Tää vaan tiimi, että se meinaa pelaa tässä. Kannattaa itse yrittää puheen pois. Vähän lisää haastaa. Niikki kolikko. Varmaan kukaan muu. Tää oikeastaan, joka se on se hevonen meni. Oi vittu, siitä olisi vaan. Toi on muuten taktinen, kukaan niin. Muu ei voi päästä. Niin. Ihan vitu hyvä. Niin toi aukeaa vaan kerran toi. Niin just. Se on ihan turha hakea kolikkoa, kun se on siinä. Toi on muuten taktinen. Nyt juokse ihan täyttä, niin sä voit päästä ehkä. Vittu, mä käytän tuota taktiikkaa joskus. Vittu hyvä. Oi vittu. Toi pysyy vaan kerran, sit se ei näin tuosta niin. Tasalla. Mä oon tiennyt. Niin. Aika niinku, kyllä mäkin sen tiedän, mutta siis... Mä en likannut. Tonne tarvii kyllä kukaan. Näyttää taas hyvältä. Sitten me uudan pelaamme. Tuossa on viiden pinsan päästä tossa. Ehtii vetää, mutta täytyy laittaa.
sulla siellä nyt? No, sieltä tuli mällyt suoraan. Oi saata. Ei. Lievää paskaa sen. Tää on kyllä aika paha, niin kuin voiko tässä oikeesti päästä? No voi sit ennen kuin päästä. Voi. Oho. Nyt se ikkuna voi, ei se tuule, ja ulkoihinkin meni ohi. Tulee viiden minuutin ulkossa. Mitä tuo ovi tekee niinku? Se sulkee, avautuu. Ei sit sä voit mennä sit, kun se on auki. Muuta sä et kiinni. Oi vittu! Petti sitä alle. Miksi se nuoli ammus sitä siellä? Eikö se ole piirtää jotain sun kuvaa? Missä se nuoli on? Fuck, mä pistin jouskari sinne. Se osui tuohon taloseinään. Taloseinään tuon takana. Se ei lennä se jouskari, vaikka mä ammun. Ne osui ne nuolit. Oh no! Ajaa. Mä muistan, pistinkö mä sen oikein päin silläkään. Nyt tää oli kyllä aika... Roskeilas ruumit. Se ampuu tuohon, siellä on se toi, kato. Ai jaa, niin toi on... Mä en tajunnut, että se oli jotain ihmeen tommosta. No asu tuohon seinään. Oi fucking. Oho, roppeilusta päätseen. Mä täytyy pelaamaan se ovi. Ei, mitä helvetti, miksi mä hyppäsin? Missä heppi on? Hän kuoli. On se vieläkin naattaa. Mikä? Ei vai, tässä. Mä en pääse jos mukaan, hei. No miks se voi se... Ai jaa, ei pääse sinne jos sen painottaa. Ai jaa. Aika luo. No, mikä paska siellä. Tosi voi näitä. Tällainen jää ainakaan pääsi. Kärsivällisyys palkittiin. Pelkkaa joku se laito. Voisi pistää ihan random mestaa sen. Se saattaa ehkä auttaa jotakin. Mitä ihmettä sinä nyt on? Kolahti pääsi. Se on nyt paljon helpompi juttu, mutta ei silti pääsi. Sitten on näin. Tuleeko se just tuo, eikö se osu tuonne onneksi? Oh. Yksinään se ongelma, että se ei näytä paljon tuota mappia. Mutta tossa pitäis joku nyt. Vittu, pääskö nyt tuolta enää? Me ylämme. Tuo talakautta tuolla... Nyt se estää tuon, palkki estääkin tuon näköjään tuon. Tuo alakautta. Mites tuolla tilaa tuolla tässä kokeilla? Joo, kai se on alhaalla helpompi itse asiassa.
tuote on vähän niinku loolla. No voi vittu. No niin, sieltä, no voi jumala, mä luulen, että se on pitkä rotko. Sieltä olisi päässyt ihan ensimmäisenä. Reverse control, niin mä... Se on aika hyvä toi pomppu, kun tuota sarja alkuun. No voi vittu. Se on vaan helpompaa alhaalta. Mä en voi mennä ruumis jo sätkiin. Se on niinku päätön kana. Sätkiin ja sieltä. Voi mennä alhaalta. Ei noin ole. Niin. Ei noin ole. Tuossa on just ratkaisevan hetken tekemässä pakkoa. Nyt tää... Sehän se satkii se kana. Pistää sellaista tappaa tolkkiksi automaattisesti. Oi vittu, mitä mä teen saa? Jos sä menet alakappale, sä olet päässä. Ei toi teleportti missä ei tee mitään, jos sä osut siinä. Toi liukuva paska kyllä. Oi hyvin, taas tuli. Ikiliikkuja ruumissa. Jotenkin taas pakkoliikkeet tossa ja muuten... Mä oon nyt päästä tonne ylhäpääseen ainakin. Se on tonne kyllä aika vaikea oikee tippu tänne alas. No, niin tuli. Kukka ei tappas. Mitä toi hevonen tekee? Aina toi sama. Ei, mä teen aina saman perheen. Ei saisi tehdä tolleen. Mut juoksemasta pois juoksin, niin sen kerkeen hypätä siihen. Voi vittu! Se oli niin helppo tuo. Mitä vittua sä löydät? Ruumissa ei pomppima. Minä voitin. Se oli ihan innoista, missä ruumissa. Moi.
No niin, nyt se on se sirkkeli. Se yhden pärikin tuohon. Sit vois hakkaa. Pyytääks toi piiri? Täytyy heittää sit tonne. Ei kone. Kovin. Toin toin. Tää Pekri messissä. Joo, kyllä se kuvaston sample-matchin, mut tollasta settiä tää niinku on vähän. Joo.